siihen kaukovaarallinen pää, et voi elämässä saada. Lähti auki tää, mutta ei se haittaa. Hyvä. Mä myös tein näin. Hyvä. Vaarallinen pää, et voi elämässä saada. Joo. Nää on hyviä. Oh. Nyt ne on varmaan... Taiski jonkun pitää huutaa vetoo! Se on sulkavan soudussa korsana. Kai se kuuluu. Kokeilepa nyt tuli. No nyt kuuluu Vähän se. aineesti, Vähän se. mutta kuuluu. No vähän fiilis, että tuo ei kyllä kuulu. Siis niin, nythän tän kameran gyro siis, sehän ei huomioi tätä autoa. Tai nyt kattokaa, kun auto kääntyy, niin tää kamerakin kääntyy. Aa! Niin. Mut se ei haittaa tässä kuvauksessa siis. Niinku näin. Seuraa hitaasti perässä. Joo. Siellä se menee. Lämpöäkö se ottaa varulta? Kaikkea ei ole. Vai olisiko parempi silleen, että te ohjeistatte Kimmoa, milloin lähdetään niinku sivulle ja kauemmas kiertämään sun muuta. Mä keskityn vaan. Maha alla vai meneekö nää tonne kaitaan? Se keskiviiva, niin ja hiihtää keskiviivaa. Ei, en hiihä, kun se on epätasainen. Okei. Mennä tätä niinku Viivan vierestä. viivan vieressä. Viiva vasenta reuna. Joo. Jos se on hiihteelle ok. Jep. Niin renkaat tonne oikealle päin. Sieltä mä menen viivan vasemmalle puolelle. Eikö? Kupaa puolta viivaa sä haluat hiihtää? Mä hiihän viivan vasemmalla puolella, jos puhutaan keskiviivasta. Eli ei todellakin ilmeisesti vielä. Sit voi lähteä kiertämään oikealle päin. Joo, ja sitten voittaa etäisyyttä hiihtäjää ja päästään pikkuhiljaa ohi. Ja sit voi seurata perässä tässä kohtaa. Voi mennä vähän lähemmäksi. Joo, voi mennä vieläkin lähemmäs, sinne aika vierelle jopa. Tai niinku pysyä täällä oikealla, mutta mennä vähän niinku tasalle autolle. Tää vieläkin vaan sivulla. On matkaa jäljellä. Sopivan mittainen rata. Nyt on ehkä 3/3 jäljellä. Pitäisikö nyt lähteä pikkuhiljaa taakse? Joo. Sit voi lähteä pikkuhiljaa hivuttautumaan kauemmas ja jäähän vähän taakse. Niin. Nyt meni aika hyvin niinku. Oikeastaan luonnollisesti niin. miten se meni. Voiko se vaan miettiä siitä, että on toi alkupiste, mistä aloitetaan ja sitten lopussa pitäisi olla sillä loppupiste. Mä mietin sitä Niin, tolleen. niin. On vaan 2 kiintopistettä. Mä oon, Niin. mä oon semmonen 1-0 mies tietotekniikka. On niinku hirveän helppoa, että... Olemme Kivijärven lentokentällä kuvaamassa Metsälän Erkki musiikkivideota 20. heinäkuuta. Täällä on kuvaaja Eetu, yleismies Ville, asiomies Ville, hiihtäjä Antti, kuski Kimmo ja artisti. Aurinko laskee. Ja nyt hiihdetään auringon laskuun.
Mietin kyllä, että olisiko tuossa ollut semmonenkin kohtaus, että heitän juomaa hiiteelle. Koska mua vissiin näkyy tässä. Niin tuossa radalla sometan. Ole kunniamerkki, sitoudu siihen kaukopaarainen. Ei ollut vielä... Mä ajattelin, että mä näytän vaan, mutta siis ollaanko me valmiina? Joo. On. Hyvä alkuetäisyys. Joo, sitten vaan. Joo, mä aloitan soimaan. Saa mennä. Sido se pukuusi, kun uusi diil. Ei meet sitoo Helsinkiin, Metsolan Erkkiin. Tässä on sulle kunniamerkki. Sitoudu siihen kaukopaarainen päivä elämässä saadaan. Mikä sut hengissä pitää? Sä oot oikein. Halutuin poikamies, kaikkihan sen ties. Kainuussa kasvaa männyt, joiden juuret on syvimmälle menneet. Metsolan Erkki, tässä on sulle kunniamerkki. Sido kateelliset koittaa lannistaa. Täällä lamaannu Erkki, ihan vaan. Metsolan Erkki. Nice. Ei se loppu. Ja sitten vielä päähenkilö olkapäälle laskeutuu siihen perhoon ja se on... Poikki! Se on siinä, se on siinä. Tässä on vähän samaa semmoista vipaa. No hyvä, että tultiin ajoissa, jos tää on kohta jo. Tarvii enää kuvata. 10 minuuttia. Sitoudu siihen kaukopaarainen päivä elämässä saadaan. Kylän kuulut juopameen, koittaa suora missä pitää. Mut mulla ei oo se, mikä sut hengissä pitää. Sä oot hoikan. Halutuin poikamies, kaikkihan sen ties. Kainuussa kasvaa männyt, Metsolan Erkki. Tässä on sulle kunniamerkki. Sidossa pukuusi, kun uusi diil. Ei meet sitoo Helsinkiin, Metsolan Erkki. Tässä on sulle kunniamerkki. Mun pitäis ajaa niinku tonne. Niinku, että aurinko olisi niinku kiihtoliike. Joo. Niinku tuolta viistosta tänne näin loppu. Tunnelmat. Se on tosi hyvä nyt se loppu. Että Erkkimäiset. ongelma oli mun mielestä tuolla, että oltiin liian lähellä. Se oli niinku ainoa se.